Joo, sitten tosiaan morjesta moro, suomenkielisesti tiistai-vlogi, ei paljon mitään, pajaa, sitten mä oon chillailu himassa, katsellut elokuvia, vähän kastelin saunassa, ja nyt tosiaan, kuten huomaatte, aion laajempi kuva tällä kertaa. Rupeaa pikkuhiljaa paranee nää minkälaisiakin vlogit ehkä. Mä pystyn nyt tekemään niin kuin sinänsä näyttää teille vaikka jonkun isomman asian, sanotaan vaikka sattu sulla ja vaikka uusi tabletti tai joku tämmönen esimerkillä. Ei oo, tuskin tulee olemaan, mutta siis esimerkkinä se, tai no hyvänä esimerkkinä esimerkiksi, jos mä haluan tehdä jotain pelinäyttöä, näyttösysteemiä, mä pystyn vaikka vetämään ajan koko Skyrim mapin tähän eteen, näyttää sen teille. Syynä siihen, miksi tää on näin laaja, on erittäin simppeli. Nyt sitä ei ole, koska mulla on nyt testauksessa tää Tubegon Black Eye Prinssi. Tosiaan, tää on 29,90 verkkokauppi.comin myyntiä Tubegonissa, ja periaatteessa se tosiaan auttaa tämän verran laajentaa screeniä, vähän ehkä parempi kuvanlaatukin. Mä rupean nyt tekemään vlogit aika lailla aina tälläin, ja tosiaan, mutta muistakaa tykätä, peukku ylös, peukku alas, kommentoikaa mitä haluatte nähdä. Haluatteko nähdä lisää jotain reaktiovideoita telkkarisarjoihin, tämänhetkisiin asioihin? Haluatteko nähdä pelisarjaa lisää, haluatteko nähdä tiettyä peliä? Kaikesta mitä haluatte nähdä, periaatteessa mulle voi laittaa mitä vaan, meikkauksia en rupea tekemään, hiustalaitosta en osaa. Mitä mä en osaa, niin mä en tee, mutta aina voi laittaa, että tämmösiä haluaisin tehdä. Mä muistan myös, jos en mä pysty itse tekemään, mä voin neuvoa teille oikeisiin paikkoihin, ainakin jotenkuten oikeaan paikkaan. Tosiaan, muistakaa kommentoida, mitä haluatte nähdä. Tsekakkaa noi linkit alapuolella, ja nähdään huomenna.